aamua täällä Manhattanilla ja tähän aamukiireeseen syöksyin mukaan jo aamu 6, kun lähdin juoksulenkille. Aika kovaltahan tällä näyttää. Toisaalta eilen uutisista tuli tietoa siitä, että newyorkilaiset ovat ahdistuneempia ihmisiä Yhdysvalloissa, ja tämä asia taas johtuu siitä, että he pitävät omaa taloudellista tilansa pikkusen epävakaana tällä hetkellä, epävarmana. Toisaalta on myöskin niin, että heidän lähtötasonsa on varsin korkea, jotenka ei tämä nyt kovin huonolta sitten näytä. Vertaapa tätä nyt sitten mihin tahansa asiaan. Kyllä tällä raha liikkuu ja ihmiset tuntuvat olevan ylipäätään ottaen tyytyväisiä elämäänsä, mutta kuten sanottua, niin viikossahan näkee vain äärimmäisen vähän tästä kaikesta.